No niin. Lähettiin tässä iltakävelylle Scopin kanssa ja ajattelin, että tähän voisi ottaa samalla tämmöisen videon tuosta oikeastaan tämän vuoden tapahtumista, mitä kun nyt tällä eletään viimeistä päivää tälle vuodelle, niin vuosi sitten tasa oltiin Mexico Cityssä viettämässä uutta vuotta ja siellä kanadalaisen neidin käsittääkseni kissaa hoitamassa ja hän oli kotona joulu- ja uuden vuoden viettämässä, tai siis kotimaassaan. Sieltä Meksikossa sitten jatkettiin vielä asustelua reilun kuukauden ja siinä käytiin Guadalajarassa ja Ajijikin joki- tai järvimaisemissa ja Mexico Cityssäkin tavattiin parikin suomalaista. Ja sitten sanoppa Anne, mikä se oli se, missä Teppo nähtiin Tepoztlan oli se yksi paikka, missä Tepoztlan, kyllä joo, kyllä. Sitten me oltiin matkalla San Miguel de Allende, niin sitten me käytiin siellä Tepon ja vaimo saatti käydä, mutta eihän mä nyt muista sitä paikkaa. No, se oli kuitenkin siinä Guadalajarasta 8 tunnin bussimatka, joka niinku Meksiko on sanotusti niinku hemmetin iso maa ja 8 tunnin bussimatka on Querétaro, joo. Niin, joo. Niin, no bussit on yllättävän kalliita Meksikossa jostain syystä. Et sitten lennettiin Guadalajarasta Hermosilloon noin 1200 kilsaa, vai oliko 1500 kilsaa. Niin se lentolippu oli lähes puolet edullisempi kuin bussilippu, 800 kilometriä. Siinä on joku juttu, että siellä on vähäisesti kilpailua. No joo, Hermosilloon se oli tämmönen pysähdyspaikka oikeastaan, kun oltiin menossa rajaa kohti, jenkkirajaa kohti ja piti olla tuolla Puerto Peñascossa piti olla yksi haussittauspaikka vielä pariksi viikoksi, joka sitten peru, mutta siellä oltiin kuitenkin se 10 päivää asusteltiin ja no sitten suunnitelma oli siirtyä sieltä Amerikan puolelle, ajella Phoenixiin jollakin paikallisliikenteellä ja äkkiseltään siinä todettiin, että eihän sieltä Puerto Peñascosta oikein kauheasti niin sanottuja julkisen liikenteen busseja esimerkiksi liiku ollenkaan Amerikan puolelle. Kaikki oli tämmöisiä yksityisiä shuttle-servisejä ja hinta oli aina yhteen suuntaan semmoisen reilukin 100 euroa per naama. No sitten mietittiin siinä, että no onhan tässä varmaan nykyisessä sosiaalisen median maailmassa kaikki mahdollista ja liftattiin sitten niin sanotusti Facebook-ryhmässä itsellemme kyyti Phoenixiin ja tavattiin siinä, tai kyydin tarjosi Freddy, joka oli meksikolainen alkujaan syntyjä ja asunut koko elämänsä kuitenkin Phoenixissä. Lapsena oli sinne muuttanut ja eli joka viikko sitä väliä ja otti meidät ystävällisesti kyytiin. Kyllä siinä semmonen pieni niin sanotusti taustatsekki tehtiin. Käytiin syömässä, jonka Freddy vielä kaiken lisäksi ystävällisesti tarjoili. Ja no siinä sitten joku sunnuntaipäiväköhän se oli, niin lähdettiin matkaan ja matkahan siltä kesti jonkun, olisiko se 6 tuntia ajanut sen väliin. Siitä aika pitkä matka kuitenkin. Mutta täytyy sanoa, että ei helpompaa
helpompaa rajaylitystä ei ole kyllä ollut, että autosta ei noustu ja passit katsottiin vähän ylimalkaisesti vaan jenkkien toimesta. Meksikolaiset ei kiinnostunut yhtään. Ja saattohan se tietysti auttaa, että oltiin amerikkalaisen yksityisauton kyytissä, niin ei ollut niin kiinnostavaa. Jenkkien puolella katsottiin, oli pari roadblockia, jossa vielä todisteltiin, että ollaan ihan oikeilla asioilla. No siinä sitten Phoenixissä päädyttiin oikeastaan melko myöhään illalla. Varmaan jotakuinkin puolen yön lähellä Phoenixin lähiöön ja sieltä Airbnb-asunto, mikä oltiin varattu. No, tämä Fredi kyllä vähän ihmetteli, että ootteko tosissaan tänne jäämässä, että hän ei olisi kyllä jäämässä. Mutta mikäpä siinä, sehän oli Airbnb-asunto, johon oli koodi ja kaikki ja koodit ja kaikki ja mitään ongelmaa. No sieltä sitten paikallisliikenteellä Phoenixin keskustaan ja siellä joku hotellimajoitus oli pariksi päiväksi. Ehdittiin siellä käydä tutustumassa aika monenkin craft beer pubiin tai ravintolaan, siis Panimoon itse se on ihan tarkoin. Ollaan harrastettu sitä nyt jo 2-3 vuotta tässä. Nyt vähän enemmänkin. Oma blogiikin saatiin perustettua Craft Beer Nomadsiin. Siellä oli hienoja kokemuksia kyllä. Täytyy sanoa, että kyllä Amerikasta kyllä löytyy laatua kyllä tuossa pienpanimo hommissa. No joo, Phoenixissä nyt ei sinänsä ollut kyllä kauheasti muuta nähtävää. Käytiin me siellä yksi semmonen pitempi polkujuoksin lenkki. Siellä on aivan hienoja aavikkomaisemia kaktuksineen. Ja järjettömän kokoisia kaktuksia. Niin, semmosia 25 metriä korkeita kaktuksia. Ne on aika... No oli ne aika isoja. No okei, no ehkä 10. No hieno maista sinänsä kyllä, jos tykkää kaktuksista. No sieltä Phoenixistä sitten otettiin lento New Yorkiin, johon oltiin aikaisemmin jo sovittu Queensiin, niin 2 pikkukoira hoito pesti ja saavuttiin sinne siinä, olisiko se ollut 13. päivä helmikuuta. Samantha ja hänen miehensä Joshua muistaakseni niin oli samana aamuna kun me tultiin niin lähteneet Meksikoon lomalle viikoksi. Avain oli jätetty sovitusti ovimaton alle, että niin kuin aika luottavaista toimintaa voisi sanoa. Siellä sitten Queensissä pyörittiin pääasiassa. Queensissä pyörittiin se viikko ja me käytiin 1 päivä Manhattanilla, käveltiin se 15 kilometriä, 20 kilometriä varmaan. Ajettiin me kyllä metrolla sinne Manhattanille ensin, mutta se on aika juuttaan iso paikka. Ei me sillä oikeastaan mitään muuta kuin ihmeteltiin korkeita rakennuksia ja syötiin slidit pizzaa. Ei siihen kyllä paljon muualle varaa olisi ollutkaan. No sitten me käytiin siellä New Yorkissa vielä muutamat panimokierrokset. Hienoja New Yorkilaisia. Bronxin panimossa käytiin muun muassa, se oli aivan semmonen. Ja sitten Brooklyn Brewerissäkin käytiin, mutta se oli kyllä niin ammuttu täyteen ja jotenkin niin överihintainen. Päätettiin, että sisäänpääsy ei sinänsä maksanut mitään. Siellä oli joku avointen ovien päivä sinä päivänä, mutta muuten se oli niin ammuttu täyteen, ettei me jaksettu sinne jäädä. Mutta käytiin sitten... Mikään pienpanimo on muutenkaan. No ei, Brooklyn Brewery ei ole kyllä mikään pienpanimo todellakaan. Et siellä New York on nyt nähty. Saan vähän sanoa, että nyt tänään, että se oli mulle toinen kerta ja ensimmäisen kerran kävin niin näin tuplatornit ja nyt en tiedä sitten milloin sinne seuraavan kerran tulee, jos koskaan lähettyä. Et kyllähän siellä paljon olisi kaikkea. Mutta kun tässä maailmassa on niin paljon kaikkea. No joo, New Yorkista sitten
lennettiin Amsterdamiin Norwegianin siivin ja meillä oli sen verran paljon noita pisteitä kertynyt, kun luottokortilla sitä kuitenkin pääsääntöisesti kaikki maksaa. Että ei me kyllä montaa kymppiä siitä mannerten välistä lennosta maksettu, että olisiko se ollut 200 euroa yhteensä kahdelta lennot, johon kuului ateriat ja se oli kyllä jotenkin todella, ja ruumalaukut ja kaikki. No Amsterdamihan on osoittautu taas keskellä talvea, olisiko se ollut siinä helmikuun loppua 24. päivä tai jotain, niin melko ikäväksi paikaksi. Vettä satoi käytännössä 4 päivää putkeen ja oli kyllä kylmä ja ei me oikeastaan tehty mitään muuta kuin istuttiin sisällä ja tehtiin hommia. Mulla taisi olla joku kuume siinä hetken ajan tai olikohan joku tämmönen, että liekö se olisi jo koronaa ollut silloin? No ei varmaan, mutta mistäpä sitä tietää. Amsterdamiin tuli sillä nähtyä, ettei käyty keskustassa ollenkaan. Et yhdesti aikaisemmin käyty välilasku aikana muutama tunti. Että vielä voi sanoa, että se on se kaupunki kyllä näkemättä. Tosi se on kyllä valitettavan turistisoitunut ennen ainakin tätä koronaa ollut. Että tämä varmaan pikkusen jakaa kaikkea ja muuttaa kaikkea. No sitten me palattiin Sassilla Helsinkiin ja Vantaalle ja asusteltiin siinä isän luona muutama päivä ennen kuin sitten lennähettiin Ouluun valmistautuu musiikkijuhliin, jotka siinä maaliskuussa käynnistyi niin kuin hienosti ja silloinhan koronasta aluksi ei ollut oikein kauheasti mitään sen suurempaa harmia tai haittaa tai edes tietoa. Musiikkijuhlathan sitten loppu puoleen väliin ja siitä alkoi sitten koronakaranteenit pyörimään tai no eristykset, mitkä taas nyt sitten olikaan. Kaikki liikkumisrajoitukset ja muut hommat. Silloin jäätiin Ouluun vähän niinku ihan hyväkin, että jäätiin jumiin. Oli mahtavaa, kun saatiin asua ystävien luona ja sinänsä ihan kiva asia, että kun normaalistihan me ollaan aina enemmän ja vähemmän kaksistaan, niin siinä oli sitten pitempi aikakin kyllä sitten isommalla porukalla viettää korona eristyksessä. No se meni ja siinä kaiken näköistä tuli puuhattua. Aika paljon oli aikaa tehdä kyllä uusia projekteja. No sitten 4,5 kuukautta kohan siinä sitten vierähti. Ajeltiin siinä kesäkuun lopulla yksi siirtoauto Oulusta Tampereelle ja kävästiin siinä kavereiden luona kavereita moikkaamassa ja jatkettiin pääkaupunkiseudulle ja jossa myös sitten oli siinä vaiheessa vielä kesäkuussa hyvät mahdollisuudet käydä kavereita moikkaamassa enemmänkin. No siitä sitten heinäkuun alkupuolella lähdettiin taas Eckerölinesin siivin tai laivalla Eckerölinesilla Tallinnaan. Tallinnassa viihdyttiin semmonen viikon verran ja jatkettiin paikallisbusseilla tai busseilla Riikaa, jossa on oltu aika monta kertaa, että me ei siellä sitten kovin montaa päivää oltu. Ja sitten sieltä jatkettiin Liettuaan, Vilnaan, joka kyllä osoittautui, me ollaan käyty siellä joskus aikoinaan, varmaan hemmetti 15 vuotta sitten suurin piirtein. No 12 vuotta ainakin, ja se on osoittautunut oikein mukavaksi kehittyneeksi jo kaupungiksi. Se oli ehkä silloin vähän vielä semmoinen huomattavasti neuvostohenkinen, mutta ihan selkeästi tämmöistä kehitystä on tapahtunut. Siellä oli jo ihan kiva tämmönen pienpanimokulttuurikin jo kehkeytymässä, että muutamassa vuodessa varmasti niin kuin menee Riikan tasolle ainakin, että Riikassa on kivasti pienpanimoita alkaa olla. No sieltä sitten mentiin vähän yöbussilla, kohan se oli niin. Joo, yöbussilla ajeltiin sitten Vilnasta Varsovaan ja eli oikeasti voisi sanoa, että Euroopan ainakin Keski-Euroopan pienpanimo pääkaupunkiin kyllä
että jos jostakin haluaa craft beeria käydä tutustumassa ja maistelemassa, niin Varsova on se paikka, mistä kyllä löytyy edullisesti erilaisia makuja. No sieltä sitten jatkettiin Colmariin Ranskaan, jossa oltiin jo sovittu taas perinteinen kesän talonvahtihommat. Tuossa vaiheessa ihan korona alkoi olla jo sitä luokkaa, että Varsovassa oli esimerkiksi maskipakko kaupoissa ja periaatteessa varmaan bussissakin olisi pitänyt olla. Että siinä vaiheessa, kun Saksan parajalla poliisit pysäytti bussia ja keräsi passit, niin kylläpä se maskikin siihen naamaan laitettiin, mutta eipä se tainnut kiinnostaa kyllä poliiseita pätkääkään, eikä varmaan korona edes tiedä mitä ettivät. No Colmarissa sitten vierähti se kuukauden päivät ja siellä oltiin aika lailla eristyksessä kaksistaan lenkkeille viinipeltojen keskellä ja ruokaa laitelle ja töitä tehden. Ei tarvinnut pahemmin sosialisoitua siellä paikallisten kanssa. Eikä ollut puhaliorkesteria, missä tänä vuonna, missä aikaisemmin ollaan käyty soittelemassa. Ja oli kyllä todella harmi, koska se on ollut tosi mukavaa puuhaa. No sieltä sitten käytiin 10-12 päivän lomareissu kiertämässä Mont Blancin massiivi. Menikö siinä sitten kokonaisuudessaan 9 päivää ja 145 kilometriä taisi tulla kokonaisuudessaan. Se oli aika raskaskin operaatio, mutta toisaalta ihan hauska. Oma teltta mukana ja kamat. Ravintolassa taidettiin käydä kerran syömässä matkan aikana. 2. Italiassa pysäytettiin 1 päivä levähdystauollekin. Käytiin siellä pizzalla ja muuta. Mut muuten niin kokkailtiin teltassa ja omalla keittimellä. Kannattaa miettiä, harkita. Se on aika pitkä. Sitä pystyy tekemään pienempiäkin, lyhyempiäkin reittejä. Että käytännössä jokaisesta melkein reitin pisteestä pääsee bussilla niin kuin tavallaan takaisin lähtöpisteeseen. No joo, sitten kun selvittiin sieltä Mont Blancilta pois ja palattiin sitten takaisin vielä hetkeksi tuon Kepersviiriin sinne talonvahtipaikkaan ja siellä ehdittiin olla hetken aikaa ja sitten ajeltiin Dordogneen Ranskaan, jossa oltiin sovittu taas kissa- ja talonvahtipaikka semmosesta pienestä kylästä, jossa olikohan siellä varmaan ehkä 4 taloa tai 5, kymmenkunta, 15 ihmistä asusteli siinä kylässä ja tokihan siinä nyt oli vähän isompi Saint-Astierin kaupunki sitten 10 kilometrin päästä, josta sai kaupasta tarvikkeet ja muut asiat. Siellä sitten vierähti kyllä vähän pitempään kuin oli tarkoitus. Korona-lockdownien vuoksi meidän isäntäpariskunta jumittu vähän niin kuin Lontooseen pitemmäksi aikaa kuin oli tarkoitus ja meillä vierähti siellä sitten reilu 3 kuukautta, taisi 3,5 kuukauttakin mennä. Ja sieltä sitten ajeltiin onnistuneesti Espanja halki tänne Andalusiaan, missä nyt ollaan oltu tuossa joulukuun loppupuolelta. Tai ennen joulua tultiin tänne. Semmonen summaus tässä ihan mielenkiintoista sinänsä, että tänä vuonna ei kovin montaa suhteutettuna, että 366 päivää ollaan oltu jälleen elämään nomadina, niin itse asiassa kovin montaa maksullista yötä ei ole tarvinnut viettää. Et nää on kyllä nämä koirahoito ja talonvahtihommat käteviä. Tokihan se vaatii sen, että pitää olla sitten paikalla
Eikä näitä ihan muutamaa päivää takia kyllä kannate harkita oikeastaan edes. Et varsinkin tommoset koirat kun tuo skoupi on, että niin aika hankala sinänsä tulla muutamaksi päiväksi vaan kääntymään. Et ehkä kissan kanssa menis. Mutta joo, tässä alkaa ilta hämärtyä ja ajateltiin tehdä tänään uuden vuoden ruoaksi ensimmäistä kertaa elämässä paejaa. Varmasti tulee aika Finsevej-keittiömäinen luovuus siitä, että ei ehkä mennä ihan perinteisen reseptin mukaan. No, paljon kasviksia ja ajateltiin nyt kanaakin ostaa, vaikkakaan sitäkään lihaa ei ole tullut enää viime aikoina ihan kauheasti osteltua. Että aika kasvispitoinen ruokavalio sitä tuntuu tällä hetkellä elämässä olevan. Paitsi tietysti, että aina silloin tällöin pitää ostaa erilaisia makkaroita, kun nyt esimerkiksi Espanjassa niin fuet-makkarat on kyllä ihan loistavia. Ja toki sitten monissa maissa löytyy erilaisia omia variaatioita. Tuskin tulee kauheasti ilotulituksia täällä näkymään, että ollaan sen verran erämaassa suoraan sanottuna, että eihän sitä tiedä, jos tuo Valets Rubio tai Valets Blancon pormestari näin päättää, että silloin ammutaan kaikki rahat taivaalle, kun sitä on jäänyt yli, niin sekin on mahdollista, mutta jää nähtäväksi. Näihin kuviin tältä vuodelta ja jatketaan ensi vuonna elämää nomadina.